Good morgenella! Tämän päivässä Vlogissa tehdään purjevene. Tai oikeammin ei tehdä purjevenettä, vaan tehdään purjelautta. Että minkälainen lautta se on, niin se on jäälautta. Sehän tästä tekee mielenkiintoisen. Tuuli on ainakin kohdalla! Nyt ollaan täällä rannassa. Täältä on hävinnyt ihan mielettävästi jäätä. Tää tuuli on niinku puskenut. Mutta mulla on täällä jemmassa se mun jäälautta. Tai siis oli. Onko oikeesti käynyt niin, että yhden yön aikana on hävinnyt jäälautta Jannelta? Huono puoli tosissaan, että mun jäälautta on sulanut yöaika. No, mutta hyvä puoli sitten toiselta on, että on sulanut muutenkin tätä jäätä ihan sikana. Se on nimittäin aika helppo irrottaa tästä se jäälautta. Siis jäävene. Lautta, purje, miksi mä nyt sitä sanon? No, kuitenkin. No niin, nyt käydään suunnitelma lyhyesti läpi. Eli mä teen tuosta uuden jäälauta ja teen nyt paremman, koska sen pitää soveltua tähän purjehduskäyttöön, niin optimointi jäälautta purjehduskäyttöön. Check. Toinen, siihen pitää saada maston paikka. Mun pitää maasto rakentaa jostakin. Pitää vähän tutkia, että minkä mallinen siitä purjeesta kannattaa tehdä, koska nythän tässä on haaste. Kuka tahansa osaa tehdä myötätuulipurjeen, mutta teepä jäälautalle vastatuulipurjeen näin kovalle tuulelle, niin siinä joutuu vähän miettimään. No, pikkasen researchia ja sitten tehdään masto, purje, tullaan, viritellään se jäälauttaa ja sitten otetaan neitsyt purjehdus ja katsotaan miten pitkälle päästään. Nyt mennään puostelemaan. Minkälainen purje siihen sitten tehdään? Eli purje halutaan pitää aika matalana, että siinä olisi aika hyvin sitä pinta-alaa ja aika hyvin sitä käsiteltävyyttä ja se ei sitten kaataisi sitä koko lauttaa tai rikkoisi sitä. Sehän saattaa rikkoa sen, kun se painetta tulee sinne. Ja sitten mä ajattelin, että tekisi niinku tämmöset, ottais ton niinku yläosan tästä pois, näin. Mutta sitten tekisi tähän tämmösen pienen niinku sivutuen. Eli pieni sivutuki ja sitten tähän näin tämä puu. Siinä olisi meidän purje, mitä mä ajattelin tehdä. Tämän purjen pitää pystyä kääntymään näin, oikeastaan joka suuntaan. Teekö me silleen, että tässä vaan pieni tämmönen, tuossa lautalta tulee vaan pieni tämmönen tappi. Ja sitten se purjeen maasto menee niin kuin sen tapin päälle näin, että se mahtuu pyörimään siinä. Pressusta tietenkin tehdään purje, mutta miten sen saa sitten siihen rautatankoon kiinni? Vai tekisikö puusta, että sen saisi sitten helposti nidottua tai laittua sinne sisälle? No. Ja niin kuin kaikissa näissä meidän kokkailutekemisissä, niin tehdään eka ja mietitään sitten. Joten nyt lähdetään tekemään ensimmäinen demo-versio. Mennään vaikka testaamaan sitä tuonne jäälle, ilman sitä jäälautta-hommaa. Niin sitten me tiedetään, että mikä toimii ja mikä ei ja miten se kannattaa tehdä. Mutta kunhan nyt päästään tekemään jotakin. No niin, suunnitelma on seuraava. Elikkä tämä tulee siihen jäälauttaan kiinni. Tähän rakennetaan isommat nää tuet, että se varmasti kestää siinä hyvin. Tästä tulee masto. Ja tää pystyy pyörimään nyt joka suuntaan, kun tää on tämän tapin niinku sisällä. Ja tappi aika korkea, niin ehkä se siitä ei nouse pois. Ehkä nousi. Se jää testeisiin. No niin, no kuitenkin se pyörii siinä. Ja sitten tästä tulee tämä meidän salko, eli mikä tämä on. Ja sitten kun se on tässä näin, niin sitten vielä tarvitaan yksi kepukka, eli tämä suurin piirtein tähän. Siinä meillä on tämä purje. Tämmönen pikku purje, varsinkin aika matala. Siinä ei ole sitä pinta-alaa kuitenkin sen verran, että kyllä täällä nyt pitäisi liikkua ihan hyvin. Ruvetaanhan tekemään. Rakennelma on edistynyt. Tarkoitus, miksi mä teen tästä näin leveä, näin niin kuin ison tästä pohjasta, että sehän jäälautta hajoaa, jos sinne tulee niin kuin paljon niin kuin tenkoa johonkin nurkalle, niin tästä pitäisi saada sitä laajemmaksi sitä painopistettä. Varsinkin jos se purje vielä niin kuin kaataa näin, niin sitten jänkkää tänne niin kuin nurkkahan sikana voima. Ja sitten jos se jäälautta antaa periksi, niin sitten tähän siinä ollaankin. Sitten mä tein siihen jäälautta keskelle reijän. Ja siitä mä sitten ankkuroin tän pohja siihen lauttaa. Eli vielä vähän hitsausta. Nyt on homma edennyt purjevaiheeseen ja katsotaan minkälainen purje tähän hitsataan. Elikkä siihen tulisi purje. Tuosta, tuonne ja tuon. Nyt se on valmis. Eli pyörii tässä niinku tailingille. Mutta tämän pitäisi nyt kestää aika hyvin, että vaikka tähän iskee purjeen, niin tämä varmasti kestäisi minun seestäkin tässä. Siis nämä saamat. Täällä laitoin oikein kunnon tämmöistä jytkyä. Ei nyt ole ihan hirveen kaunis, että ei ruveta kommentoimaan, että on huonnäköistä saamaa.
Kesto edellä. Saman kauneus vasta sitten. Onhan ne nyt aika hyvän näköistä. Seuraavaksi tosissaankin laitetaan pressu, eli tuolla tuota valkoista pressua. Sen mä viritän tuohon jotenkuten mahdollisimman kestävästi. Siihen tulee varmaan aika paljon forcea, niin katsotaan mitä siinä käy. Tässä tulee mun purje. Ja mä haluaisin, että taisi ainakin kaksin kerroin tossa. Heti rupee tuuli ottamaan. Vähän sitä muotoa nyt on hahmoteltu, että miten se tulisi siihen menemään, mutta nyt otetaan vaan reilusti ilmastointiteippiä, eikä anneta sääliä yhtään. Laitetaan tuota puukolla vähän pienemmäksi ja korjataan ilmastointiteippillä sitten siihen paikalle. Olisi kyllä siistiä, jos olisi koko pori ilmastointiteippiä, mutta meneekö se vähän överiksi? Ei välttämättä. Noniin, nyt teippiä. Nyt se on valmis. Seuraavaksi vuorossa testiajo. Kato. Kääntyy tuulen mukana. Priimaa vehti. Eikä mennyt jos niin paljon teippiä. No, testaa. No niin, nyt ollaan täällä rannassa. Kaikki vehkit on tässä siinä kopterilähtö valmiina. Mulla on tuossa tuota toi mun testipurjevene. Tuuli taas tyynti. Vähän aikaa sitten taas oli hyvä tuuli. No ehkä siinä sen verran voisit näkee, että toimiks se purje mihinkään. Pitää turpata tonne vähän pitemmän. Ensimmäinen tosissaan purjetesti. Sen jälkeen mä leikkaan tästä jäästä kunnon lautan ja sit virittelen sen purjeen siihen ja sit mennään uudestaan. Tavoite, päästä tuonne pilkkimismestoille ja sitten pilkkiä jäälautalta viimeinkin. Nyt on ankkurikin hommattu ja kaikki. Ainut tässä purjeessa nyt on, että jos mä kaadun tällä masinalla, niin toi purje tuosta tippuu järveen, niin se menee pohjaan siinä. Se kun nousee suoraan tuosta, niin siinä ei ole mitään semmoista safetyä. Ehkä siihen pienen köyvenpätkän voisi iskeä vielä kiinni. Eli tuosta, tästä nousee, niin sitten se tipahtaa kokonaan pohjaan. Otsit tosissaan silleen, että tää systeemi toimii tai että mä osaisin sillä purjehtia, niin on erittäin pienet. Sehän on oikeastaan ihan mukava. No, liian semmoista tuttua ja turvallista, niin tää on vähän tylsä tehdä. Niin nyt kun ei ole mitään varmuuksia ja purje luultavasti löytyy tuolta pohjasta, niin nyt on jännitystä. Eihän siinä mitään. Laitetaan kopteri ilmaan ja GoPro messi ja näyttää purjehtia. Nyt työnnetään tää masina järveen. Joo, me kestäkään se pinnalle. Niin menee vielä toistaiseksi. Oho. No niin, nyt on piuha tässä. Nyt alkoi oikein purjehtiminen. No niin, nyt me liikutaan. Mennään myötätuuleen. Eka otetaan vähän vauhtia. Hyvin toimii myötätuuleen meneminen. Ei ole mitään ongelmaa. Tiedätkö mitä? Nyt tulee tää ongelma. Joka nimi on, että minulla ei ole peräsintä. Eli ihan sama mihin suuntaan mietän käännän. Ja me taitaa mennä aina myötätuuli. Koska... No, nyt mulla on peräsi. Vähän voisi tulla kovempaa, niin näkis oikeesti, että miten tää nyt käyttää. Ei tässä nyt oikein pääs siihen fiilikseen, että miten tää nyt kuuluis ajassa. Ei hittolaina, miten mie nyt tässä hänkkään tän homman. Joku, joka osaa purjehtia, niin vois tulla selittää mulle, että miten mie saa toimimaan purjet jäälaatu. Kohta ollaan karilla. No, mutta se hyvä puoli, että purje silleen toimii, että kyllä tää nyt liikkuu, mutta se huono puoli, että ei liiku siihen suuntaan, mihin me haluaisin. Haluaisin mennä vastatuuleen, tuonne. Ollaan vaan kallella ja mennään vieläkin samaan suuntaan. Eiku ei mennä. Hei! Nythän me lähdettiin oikeaan suuntaan vähän niin kuin. Enempi tietenkin väärään suuntaan, mutta vähän oikeassa. No, koitetaan mennä sitten toiseen suuntaan. Nyt tulee koko homma vaikea aika, eli me koitan kääntyä niinku ympäri. Okei, nyt me liikutaan taas. Ei käännetäkään vielä mihinkään. No niin, nyt mä oon häkännyt tän homman. Eli me päästään niinku näin. Tänne kaikkialle suuntaan. Kaikki on myötätuulessa. Joten ei ihan sitä mitä toivottiin. Tää oli tää. Demo oli tässä. Enempää ei demoita. Suoraan vaan kovaa veto. Elikkä jää lauttavaa alle ja sit lähdetään sinne. Loppuu tämmönen pelli. Minä haluun pilkki. No niin, nyt on purje rikattu kiinni. Kohta lähdetään. Yksi ongelma, mikä viimeksi oli isosti esillä, oli toi jäälaatan liukkaus siis niinku ilmi selvästi, mutta nämä on niin liukkaat nämä kengän pohjat tässä kuivapuussa, että mä ajattelin, jos mä vähän hiekottaisin noita laitoja. Mut sitten se kun on tehty, niin sit ollaankin jo lähtövalmiudessa ja sitten lähdetäänkin viimeinkin pilkille. Lauttaa irti. Se katkaas. Lautalla on kaikki kammat, kuten myös pilkkivehki. Nyt mentiin.
Tuonne noin on, sitä voit päästä. Mä vähän tässä rantaa pitkin uita sitä eikä tonne päin, koska tuuli työntää sitten enempi tänne päin. On, meillä on, ankkuri on. Nyt on jopa kameragearitkin messissä, kattokaa. Mä oon tossa boksissa, siinä on vähän kellukettä. Homma nimittäin saa seuraava, että nyt saatiin vähän vetoapua. On mitään aika mukava juttu, koska tää menee aika paljon mukavammin tälleen. Nyt mulla on aika vähän kuota dronea. Joo, kiitoksia. Nyt on hyvä paikka. Tästä tullaan kalla. Eikö tukki? Joo, nyt päästään viimeinkin pilkkimeen. Ai että. No niin. Nyt ollaan hyvillä pilkkimestoilla. Todella hyvillä pilkkimestoilla. Nyt nimittäin, jos ei tuu kalaa, niin ei tuu kyllä milloinkaan. Tästä se sitten alkaa. Jäätävä kalasaalis. Ja täällä on aika huono pilkkimään, koska ei oo tuota nykäsy. Vai siellä vielä sitä matoa. No niin, nyt jatketaan seuraava ohjelman numero, eli jätetään tää pilkki tänne näin. Siis pilkkimään, eli laahataan sitä pilkkiä perässä, mutta nostetaan ankkurit. Ja nyt kokeillaan, pystyykö täällä oikeasti purjehtimaan. Mä sitä mieltä, että kyllä pystyy. Nyt otetaan sitten purje. Ja virta tulee niinku vastaan, eli se virta yrittää työtätä mua väärään suuntaan, niin katsotaan kumpi on kovempi. Onko purje vai virta? Joo, kato, nyt ottaa purje tuolta. Kyllähän tää liikkuu tiukasti. Sitten on niinku maakosketus, eli periaatteessa ollaan niinku rännässä. No, tää oli ihan hyvä purjehdus tähän saakka. Enköhän mä nyt rantaan tultiin, niin tää reissu oli tämmönen. Ja seuraavan kerran enempi tuulta, niin pääsis purjehti enempi. Nyt äkkiä pitää ottaa ennen kuin ollaan kaukana tältä rannasta. Nyt se meni rikki, kattokaa Paljon se kestikin, mutta rantaan tuloa näköjään ei. Mennyt keskeltä kahti. Nyt pitää äkkiä pelastaa ne loput kamat tuolta tai muuten ne on tuolla pohjassa. Pilkkikin jäi. No niin, se oli jäälaaton kuolema siinä. Kattokaas, paljon sitä on jäljellä. Yksi palanen on tuolla, yksi on tuolla, yksi on tuolla. Virta on tosissaan viene tuonne päin. Joo, ei ne olisi tämän kokoisena ehkä kantanut meissä. Tässä näkee itse asiassa paksuudesta aika hyvin. Sitä katsotaan tätä. No nyt varmaan 14 senttiä paksu toi jää. Mutta ei se kyllä hirveen kestävää, se on tämmöstä höttöä. Mutta ihan mukavaahan tää oli. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Nyt lähdetään kotia kohti. Tää vielä oli nyt tämmönen. Laita peukku jos tykkäsit. Kommentoi tonne alle, että oliko tässä nyt mitään järkeä, kun on vieläkään saanut niitä kaloja, mitä koko ajan tänne lähdin hakemaan. Että mun tässä pilkkikeimissä on kyllä jotakin vielä. Mutta ei siinä mitään. Nähdään seuraavassa vlogissa. Morjens!